Tehosti. Oikein mukavaa sunnuntaita oletettavasti. Saatat katsoa tämän myös maanantaina. Eikä muistutuksena vaan, että viime jaksossa alettiin tuo massukkaa tyhjentää siitä jauhesamuttimen jauheesta. Mä puhun sitä pölynä. Ja tällä videolla nyt sitten siivotaan ja katsotaan sinne konepeli alle. Mutta voi. Tuo mun käyttää tähän niin paljon voimaa, että se oli aivan kauhia. Se oli kauhia. Joo. Niin, siinä on taas yksi puhistuskoe. Joo. Teki haaveilin tyhmästi, että se olisi tämä ja yläosa ei olisi yhtä. Siinä tuo takka ei enää ole mitään. Siinä ilmastointiluukut saisi tästä pois ja tuon. Nämä, niin pääsis sitten ne kanavat puhistaa. Tänne tulee nuo puolta asti taakse. Se nyt oikeastaan on kuin ilmastointipömpeleitä tuolla takana tässä keskellä. Okei, tuolla on kyllä aika paljon. No niin, jotakuinkin semmonen päivä 378. Auto-osia on kaikkialla. Osa on tuolla talossa sisällä. On ihan tiskannut niitä. Tiskannut vedessä, vesi paljussa. Tuuletusikkunoita ja hammasharjalla sitten. Täytäntöä kello on täällä ja tämmöstä. Kohta pitäisi taas täällä asemoida kaikki uudelleen. Nämä hajoaa ihan missä sattuu ja sikisokin kaikki. Mutta kyllä me tästä selvitään. Tämä ei ole ongelma kasata. Vaan Nyt me ollaan päästy siihen pisteeseen, että ei näytä, että oltaisiin missään pisteessä, mutta mä nyt koitan näyttää, missä pisteessä me ollaan. Eli tästä nyt oikealla lailla kaikki otettu pois, paitsi kojien lauta. Mä vältän sitä viimeiseen asti. Pölyä on paljon, mutta kojelaudan sisällä sitä ei ole. Tämän kojelaudan osalta niin mun ainoat haasteet on nyt täällä nämä ilmastointikanavat täällä. Miten mä niihin pääsen. Ja sitten tuo. Nämä kanavat nyt on aika selkeät. On niihin suunnitelma. Nämä pehemusteiden päällä ovat nämä vaaliat. Sitä on joka paikassa. Mihin tahansa se on koskenut se pöly, niin se on muuttunut tuolla valkoiseksi. Ja se on vähän hassua. Siinä täytyy olla joku kemiallinen reaktio. Tai se on niin kuin, mä en tiedä mikä se on. Jostain sitä tuossa sitä ei ole. Mutta tuossa on. Mitä on tässä päällä on tietenkin semmoista, joka on tippunut tuolta. Mutta noin muuten, niin se ei lähde pois. Siis se on aivan tuossa todella tiukassa. Se ei tule sitä pölisee. Ja mä en tiedä, miten se on niin liimaantunut tuo. Niin niille mä voin tehdä mitään. Mä mietin sitä, että jos mä tavallaan maalaan, siis suihkautan jollain, sidon sen tuohon. En tiedä millään, nehän ei näy, mutta no niin näyttää pahemmalta mitä on. Kaikki nämä kolot täällä takana, niin mä oon käynyt imemässä. Täältä on imetty. Imetty on. Joo. Yhden paikan täällä löysin, missä se on niin metalli ottanut tuon kemikaalin kanssa ilmeisesti tätä reaktiota tuossa. Siinä on ehkä ollut aikaisemmin joku jälki tai että se on ollut paljas se metalli, mutta lyhyesti muutama sana tuosta jauhesamuttimen jauheesta. Eli siitähän tuli kommenteissa aika paljon puhetta, että mitä se tekee. No ensinnäkin se on hyvän tuoksusta. Tässä ei oikeastaan tuoksu miltään. Että siinä ei ole semmoista hajuhaittaa. Se ei tunnu iholta miltään, se ei maistu suussa miltään, se ei tunnu silmissä miltään, ei hiuksissa eikä muuta. Se on aineena semmoinen, että se ei aiheuta ihmiselle, en usko, että eläimillekään, ehkä hyönteisille en tiedä, tai kaloille en tiedä, minkäänlaista
ärsykkyys tai haittaa. Jopa vähemmän kuin joku niin kuin tiepöly, mitä voisi olla ohjaamossa tai jotakin, niin kuin on ollut niitä autoja, mistä on ikkuna. No niin. Niin se on hyvä. Eli siksi sitä ei niin kuin haittaa, vaikka sitä johonkin jää, koska se ei haittaa niin kuin ihmisiä. Sitten, että miten se ottaa metalliin ja puhutaan, että sähkölaitteisiin. Niin jotenkin en ole kauhean huolissani siitä. Ainoastaan, jos se kastuu, ja se pitää kastua mistä aika paljonkin, niin kuin tässä on jotakin paikkoja, jotka on kastunut, ei tässä siinä. Niin silloin se, jos sitä on paljon, niin se lähtee niin kuin, pitää vähän niin kuin kakkusta, että se kosteuskin on siinä pitkä. Niin silloin on semmoinen ihan käsittelemätön metalli, semmoinen piinottamaton likainen metalli, niin tuntuu, että ruostuu. Ja tälläkin videolla näette, olette ehkä nähnyt jo niitä kohtia, mihin se on ottanut. Silloinkin se on siinä pinnassa vaan, ja tavallaan se loppuu sitten se syövyttävä teho jossain vaiheessa. Niin mä en ole kovin huolissani. Autoissa on kaikki sisäpinnat, metalliosat, ne on kaikki jollain tavalla käsitelty vähintäänkin. Niissä on joku. Niin käytännössä se jauho ei tee niin mitään semmoiselle. Ei edes kastuneena. Ja sitten täällä on paljon tämmöistä pölyä, jota niin saa, se on tuolla väleissä. Miten nää saat sen tuolta? Niin siihen mä hommasin sitten muutamia välineitä, mitä on vältellyt tähän asti. Ja ne välineet ovat tämmöistä letkua. Sitten mä voin tehdä tuohon pölyimuriin niin imusuuttimet pitkät, jotka menee tuonne kanaviin. Mä saan sillä lailla tätä kanavia tyhjäksi. Sitten mä vihaan painehlimalaitteita. Ja ne on niin äänekkäitä. Siksi mä onneksi jotain akkukoneita nykyään olemassa. Mutta ostin tämmösen näin. Tää on niin luokkaa kannettava. Ja 53 desibeliä, 6 litraa. Niin ihan sillä, että mä saan niin joku paineilman säiliö, mitä mä pystyn kohtuuhelposti liikuttelemaan. Ja mä pystyn paineilmalla pöhäyttelemään noita paikkoja, mihin ei muuten pääse. Ja paineilmaa sitten imurilla siinä samaan. Sitä löytyy vaan kaikkialta liissä, eli tuolla on se hattuhylly. Siellä on läpivienit tänne, niin tämä on täältä. Mun piti ottaa takakontin kaikki verholut auki. Ja. Ei niin oikein loppua näy vielä. Tai sitä puoliväliä edes. Mä ajattelin, että mä sinne takapenkit löystytään ja täällähän on polttoainetankki. Polttoainetankki on täällä, niin. Kyllä tuolla on joku mekanismi, pitäisi olla, että millä tuo takapenkit saa löysättyä. Mä oletin, että olisi täällä puolella joku. Niin, ehkä onkin. Täytyy tutkia tämmöstä. Voi. Onneksi YouTubesta löytyy hoje kaikki. Selvisi, miten tämäkin auki. Tämänkin takana on senttikaupalla kakkua. Täällä on. Tiedän, että olisi plussakeli, niin... Ai. Plussakeli, jos tuo paineilmakone tuolla, niin... Viisashan veisi nyt ulos puhuttu, mutta täällä... Takapenkki lähti näin. Niin täällähän nyt on tää senttikaupalla täällä tää pölyä taas. Hattuhylly on niinku tässä ja tuossa on subi ja näyttää, että se lähtee näistä. Eli hattuhyllykin ottaa sitten pois. Kattokaa paljonko täällä on tätä. Ei jumalista. Kato noita liittimiä. Kyllä se vaan... Kaikki on täällä käytävää läpi.
Täältä tulee hattu. Nyt tää vielä ulos ihan. Tällä letkulla ei tehnyt yhtään mitään, se ei kestä imua. No ei. Tämä alipaneletkuna sitä ei myytykään. Nyt täytyy tuo ja muita osia niin lähteä tuohon pihalle pöhäytteleen. Niin tämä nyt sitten tämä satunnaisostos. Oleista tässä tuli mulle vaan, että pystyy käsiin liikettelemään yhdellä käydä. Että tankkaa tämän täyteen ja sitten voi ulkona pöhkyttää ja sitten taas antaa tämän täyttyä. Tämähän on just semmonen. Ja se, että paljonko, jos on 6 litraa säiliötilavuus, niin paljon vaan vähän. Tämä oli öljytön. Tuumaanko se sitä, että siellä on joku teflon jutut sitten ja ei sovi niin sanotusti ammattikäyttöön. Se, mistä tämä menee päälle, niin sitten Tämä on kyllä hiljainen. Mä puhun ihan tavallisella äänellä. Tästä minä tykkään. Se oli yli 100 desibeliä, mikä mulla oli aikaisemmin. No niin. Tämähän on positiivista. Se kesti semmonen 10 sekuntia, ehkä 20. Elikkä voin todeta, että 6 säiliö on liian pieni. Mutta eipä se kestä minuuttia pitempään nyt täyteenkään. Tiedän miten se tuossa kuvassa näyttäytyy, mutta kaiutelitilat on tuommoiset. Siihen ei ota paineilma, koska oikeasti ne menee läpi. Esimerkiksi kaiutin tuolla on paljon pienempi tuolla sisällä. Ja pistin paineilmaa tuon, se ei niin mene läpi tuo. Nämä kehykset on liimattu tuonne niin tiukkaa, että ne ei lähde ehjänä pois. Ne on niin upotettu semmoisen kehykseen tuolla. Tuossa lähti koittaa vääntää sitä, niin se ei niin onnistu. Se hajuaa joka tapauksessa. Ja niin kuin täälläkin näkyy, niin nuo lähtee pois, ne on likas, mutta tiedät tuossa kehyksessä, niin mä tein niin hullun tempu, että mä itse asiassa otin tosta matta mustan maali. Ihan vähän niin kuin mock-uppasin näin. Suuttelin menemään. Niin katsotaan, kun se kuivuu. Nyt kuvassa mä huomaan, että näyttäytyy vähemmän tasaisena kuin mitä se on. Että se ei ole noin paha. Mennään tätä kauemmas. Niin. Se näyttää aika läikikkäältä, mutta katsotaan. Tämä koko hattuhyllyn vaihtaminen ehkä. No, ei viittisi tuon takia vaihtaa. Tässä ei ole kaiutinta nyt, se on tuolla hattuhyllyllä tuolla niin kuin autossa. Näissä on pikkukaiuttimet vielä. Näihän sitten ei muuta kuin paineilmaa, jotakin Motox-tekstilipuhistusainetta, paineilmaa. Niin kyllä se lähtee se pöly sieltä. Ja. En tiedä, että sehän on taas päivä mennyt ja oikeastaan tuntuu, että ei mittaus sanonut aikaiseksi, mutta ehkä on. Takapenkit sain paineilmalla putsattua ja pyyhittyä ja menin tuonne toiseen huoneeseen. Täällä on hiukan tilaan puutetta. Sitten mä koitin, kun maalaamisen kanssa pääsin nyt vauhtiin, niin kuten on tässä nyt puhunut, niin täällä on näitä alueita, jotka niinku, ne on tuossa matossa. Ja se on jotenkin liimaantunut siihen kiinni. Ja mä sanoisin, että jotenkin tänne on vettä päätynyt. En tiedä, onko tää niinku, jotenkin tänne on vettä päätynyt aika paljon. Ja mä oon tuolle puolelle. Ja se vesi jo sitten liimannut sitä jauhetta tuohon. Niin tuohonkin vaan pikkusen vettiin mustaa maalia ihan siihen tuohon tämmöisen päälle. Ensin putsasin sitä hyvin. Kaikki mitä irti, niin lähtee sitä. Mutta huomenna näkee, että onko se yhtään niin kuin se maali, että se pysyisi siinä. Tämä on ihan kosmeettinen juttu. Mutta niin on nyt vaan tehtävä. Tämän näköistä täällä ahtaita välejä. Tuosta katosta en tiedä kyllä, niin kuin näette, että tuosta niin revontuleita siinä. Se on ihan kivaakin sinänsä, mutta tippuu sitten päähän sitten sitä jauhoa.
jolloin se täytyy imurilla. Kovin kovaa ei voi tuolla koneella imiä. Se mä nahatisin, täällä on tämmöistä niin tosi ohutta nahkaa, joka on liimattu kehyksen päälle. Niin se kun se imaasee sen naha, niin imurilisuuttimen, niin sieltä alkaa heti lähteä niin tuolla lailla se. Niin täytyy olla hellä. Hellä täytyy olla. Ja tännehän mun ei olisi ollenkaan mennäkään, mutta tulipahan täältäkin putsattua nuo kolot, vielä on kesken. Takapenkit tosiaan lähti keskikonsoli, tai se keskikäsinoja käältämällä ja sieltä nuo 3 pulttia ja sitten oli Isofix-kiinnitykset tuolla yllällä. Tosi helposti lähti oikeasti. Tämäkin ihme kyllä toimii, että onko sitä nyt ottaa hommana keviä sisälle tuo. Sittenhän täällä on tämä näyttö tätä roostevallua. Sekin ihme kyllä toimi. Ei kauheasti aikaa edellä pelastaa näitä. Meillä että tämmönenkin näyttö ottaa vähän maksaa. Vielä se ainakin toimi. No niin, tässä on työpiste. Joo. Hei, anna ne. Mä sanon, että mua ahdistaa kaikkein eniten sit, mitä se on syövyttänyt se aina. Niin, ei nyt onneksi ole paljon tämmöisiä. Jostain sitten tämä näyttö on ollut tässä. Mitähän se on vetänyt niin paljon sitä kosteutta? En tiedä. Sitä tietää. Mistäpä näistä tietää? Katsotaan. No, se on tämä kehys tässä nyt. Noin. Täällähän meillä on asiat kohtalaisesti. Tämä oli just se, mitä mä halusin kuvaa. Täällä on samoja painikkeita kuin sinä. Niin onkin. Tuo on hyvän näköinen tuo. Tämä on sitä tästä lämpötilaa, tämä näyttämä. Tästä päätti, että teillä voi olla jotakin. Joo, se oli ihan valkoinen. Ihan pettynyt tuolta. Joo, tämä on, sitten pääsee tuonne kylpyyn tuonne noitten kanssa kohtaan. Otapa vähän, kun käänsin tätä, niin tuo CD-osa tuosta lopsahti näin. Mä oon aika kaukaa kuvata, kato se. Joo. Täällä näkyy kiintolevykin sisällä. No niin. Näyttäisi olevan ihan ID-levy. Mielenkiintoista, mutta täällä on ainakin tätä. Täällä on ongelmia. Tässä nyt vaan huomioon, että lämpimässä pesin näitä, niin lähtee tämmönen kalvo, tämmönen vähän niin kuin nahka tuosta päältä. Ja onneksi ne on symbolit tuossa naha alla. Sama koskee myös tätä. Niin nämähän täytyy jynssätä kaikki kiiltäväksi. Se on ihan hyvää vaan siinä mielessä, että tämä on semmoinen tahmea pinta, jonka kaikki nyt luultavasti tietää, että mieluummin on ihan kovaa muovi kuin se tahmapinta sitten. Puhuin siitä, että vähän PC:ltä vaikuttaisi, niin itse asiassa täällä on Nvidia GeForce näytöohjaaja. Malli näyttäisi olevan GV4734, en tiedä. Sitä on, en tiedä valmistaja tuolle, mutta sitten on muistia. Tosiaan tuli tuo ID-väylä ja tämä luultavasti liittyy sitten jo navigointiin tai johonkin radioon tuo, mutta tämä voi olla syy, miksi oli sähköt sekaisin silloin, kun autoa liikuttelin, että täältä oikosluukua ja kanväylä sen myötä sekaisin. Niin, ja sitten on tosiaan tämä DVD-asema. Vähän siinä ja siinä onko ikinä tälle käyttöön, mutta koitetaan levyttää sekin. Luultavasti tämä soitin menee vaihtoon, mutta pitää selvittää vaan, että mikä sitten on viisas tapa vaihtaa tämä. Eli ihan joka ainoa käytännössä sähkölaite, mitä tuossa autossa on, piti ottaa täysin palasiksi piirilevytasolle, jynssätä, osittain pestä V-alla, kyllä piirilevyä voi pestä V-alla, ja se piti löytää semmoinen yhdistelmä, että mulla on alkoholia, puhistuskäyttöön, hammasharja, sitten vähän paineilmaa, sitten kuivataan, juoksevalla veellä huuhotaan ja tällä tavalla ne kaikki osat sitten lopulta piti käyttää. Ja näin se loputtomasti jatkuu paineilmaa, imurointia, sitten löydät jonkun uuden paikan, missä sitä on sitä pölyä. Katot sinne vähän jonnekin muovijutun taakse, sitten tippuu
uudelleen, otat lisää paikkoja auki, otat lattiamattua enempi ja enempi auki, hattuhylly alta, ihan joka paikasta ikkunansaamojen välistä, sitä vaan löytyy lisää. Päiväkausia käytännössä niin paneelimaimurit ja niin sillä luupilla vaan, että ne tulee ja alat vaan jynssää, että Philipsi siinä painaa hommia ja siis niin kuin, ei ole kovin antoisaa hommaa, mutta tätä tämä on ja ei se vaan lopu. Ei se vaan lopu tämä homma. Noin. Täällä tämäkin pelasti. Tämä on muuten aivan hapettunut kohta pilalle. Tämä jos joku on kallis osa sitten. Tämä onneksi tänne sisälle ei ole mennyt. No niin, ja siinähän me nähdään, että käsittelemätön metalli, niin no siinä käy. No miten? Päivä 476. Avaruusaika 15.4. Tämähän tämä joka päivä on. Mutta aletaan pikkuhiljaa päästä siihen, että tämä tässä menemään ikään kuin siihen kokoamisvaiheeseen. Mä oon silleen kohtalaisen tyytyväinen tähän ensi putsaukseen ja vielä muutama juttu ennen sitä. Niin tämä mä ajattelin, että tällä niin näkyy, niin tämä on aika heikossa hapeessa. Niin oli tämä heittää pois. Täällä säätään tätä peilää. Niin mä katsoin paljon tämmönen maksaa. Tämmönen maksaisi ehkä 5 niin uutena johonkin autoon. Joku klooni. Niin on 200 tämmönen. Niin ehkä mä en sitten heitäkään sitä pois. Ja sitten mä ajattelin, että no nämä on jo niin pitkällä, kun tässä on sitä jankkia, että ei kannata. Maksaa, näitä ei oikeastaan saa. Niitä ei oikeastaan niin saa. Ja ne on kalliita, 100. Niin ehkäpä sittenkin koitetaan kunnostaa ne. Niin nyt tässä pitäisi tämän koko hökötyksen lähteä jotenkin pois. Ja sitten saada tuolla, niin aletaan elvyttää niitä. Joo. Sitten vielä nähdään, niin on jo aivan jankissa tämä. Näin se luksusauton kunnostus etenee. Tämä on tuo peilinkytki. Tuo, joka oli yllättävän kallis. Niin tästä tuleekin löytää syy, miksi perit liikkuu itsestä. Tämä näyttää niin simppeltä laittaa, että tämä mahtaa saa kuntoon kyllä. Tämä missä on ikkunakatkaisijat, kytkimet. Löytää paljon nappeja kyllä muuten. Siihen nähdään, että sehän on vain 2 kytkintä. Tämä on samaa tämä. En viitti nyt kuvata sua, kun olet niin vähisiä pukkeissa, mutta katoppa, kun siinähän on vaan niin 2 ikkunaa. Niin on nuo. Joo. Tässä on selvästi paikat. No niin. Paikat tässä niinku 4 ikkunalle ja sitten joku keskuslukitus. Tässä niin kuin joku niin, takaikkuiden lukitus ja semmoinen. Sama osa. Täytyy sanoa, että tämä Philipsin immuri on ollut tässä se todellinen sankari. Että se on tässä tosi kovilla. Se on koko ajan ihan tulikuumana ja yskii tuossa. Ja sillä on vielä paljon töitä. Että aina kun mä tänne talliin tuun, pitää ekana etsiä se tuolta jostain pihalta. Se lähtee joka päivä pakkoon täältä. Taas Philipsi hävinnyt täältä. Mistähän se nyt löytyy? Mistähän se nyt löytyy? Ja täällä. Miksi se oli täällä rengaspinon takana, mutta ei nyt. Katsoppa tuolla näkyy johto tuolla. Tuollahan näkyy johto. Se ei lyö sitä kelata sisään. Niin sehän löytyy sillä ihan helposti. Joo. Täällä kuule. Pääset hommiin taas. Siellä.
Pääsit hommiin. Tuo mukaan. Sitten kun on hommat tehty, niin pääsit eläkkeelle. Tuli rusko. No niin, päivä 7456. Meillä on tästä tämä ikkunasäpäleinen. Täällähän meillä on paljonkin ikkunaa, mutta näitä nyt ei saanut kuntoon enää. Että vaikka liimaa, niin ei tule hyvä. Niin. Mä oon ollut ennalta viisas ja näin jo kuvissa silloin, niin kun auto tuli mulle, että ikkuna on säpäleinen, niin tilasin tähän ikkunan. Ja eipä tässä nyt sen kummempaa. Tämä on tästä samalla tavalla kuin toiselta puolella otettiin, niin perholut pois. Putsataan, hinkataan. Ja katsotaan, miten me saadaan se uusi ikkuna. Tai uusi vanha ikkuna. Mä jännä, että ne tulee toiselta puolella airluppaan, ne käytetyt osat. Ja ne tulee ehjinä. Se ihmetyttää aina. Tuommoinen lasi-ikkuna. Joo, tästä tämä on tämmönen. Pulatehina on täällä näin, mutta täällä. Täällä on ikkuna. Täällä on ikkuna. Onko kuinka kauan niillä ikkuna? Ja onko oikean puolen ikkuna? Aina on kuvista hyvä katsoa. Kyllä tämä näyttäisi oikean puolenkin olevan. Se on siinä. Hommat ei ole tuolla auton sisällä edennyt pitkää aikaa. Elämä vaatii aikaa. Ja nyt on pakko katsoa tuonne konepeli alle, mitkä on ne vahingot, jotta mä pystyn tilaamaan ne osat siihen. Toivottavasti niin osien tilaamisella selviää. Ja en ole tänne katsellut, mutta vakuutusyhtiö tai joku on käynyt kätelemään muovit valmiiksi pois. Ja toisena huomiona sitten, että täällähän ei ole tätä. Näpä teet vähän lähemmäs. Nämä heitenkään pysy itsestään yllä. Eli taas joku keppi tähän sitten. Näinhän se menee. Ei ole keppiä, mutta täällä on tämmönen lamppu. Pannaan tuonne valo tuohon noin. Ja täältä pannaan tämmönen valo tuohon noin. Niin. Katsotaanpas. Täällähän nyt pölyä ei mitenkään mahdottomasti ole. Sitä on tullut täältä vähän niin yli ja muuta, mutta tämä on niin tiepölyä tämä. Ja tuossa nyt ei näy mitään sinänsä ihmeistä. Ja kone näyttää muutenkin sitä kun kuuluu. Täällä nämä on tehtaan kaikki klemmarit paikallaan. Ja tuosta pois päätetään, että on ilmansuodatin joskus vaihdettu, koska se tuommoinen klemmari on siinä ja sitten se pitää katkaista. Ja kaikki on täällä niin sen näköistä kuin kuuluukin. Apulaitehinaa menee niin tuolla. Ja tuossa metsässä nähdään laturi. Onkin tästä kokkela. Valitettavasti se ei ole jumissa. Se on valitettavasti sen takia, että kaikki halve ja helpoin vaihdettava. Joo. Tämä tästä nämä muovit pois ja katsotaan mitä me sitten nähdään. Täällä ehkä vähän on sitä pölyä. Menekin nyt sanoisin, että joku on koittanut keulamaskista pölyttää tämä konetilan. Melkein sanoisin niin. Mutta jos katsotaan tästä, niin tässähän tää pölyä on. Joku on koittanut täältä. Kyllä on vaikea nyt selittää.
tuolta tupsauttaa sitä ainetta sisään. Ja siksi tuo jähytin tuon näköinen. Siinä on sitä jauhetta siinä jähyttimessä. Näyttää, että se olisi aivan puhki kulunut, mutta se on sitä valkoisuus on nyt enimmäkseen ilmeisesti siitä. Joo. Jähytin nestehän luki siinä, että se on niinku alta tuo minimi. Voin teille paljastaa, että kai on tänne tää jähytysnestettä jonkun ehkä 1,5 litraa. Tuleeko se heti läpi, niin näyttää täällä pysyneen ja auto ei vuoda mitään. Eli mihin on jähytysneste mennyt, en tiedä. Täällä näyttäisi olla myös Skyhook-jousitus, mikä ei ole vakio kaikissa näissä. Mutta otetaanpa tästä tämä ilmanputsarit ja kaikki pois. Päästään kunnolla näkemään tuonne. Ja toivotaan, että meillä on tämä maailman suotuisa maailma on me mielellään sitten. Että tilaa vaan muutama osa ja homma on sitä myöten selvä. Öljy. En tiedä fokustaako, mutta sitä on niin paljon kuin kuuluukin ja se on jopa kohtalaisen puhtaan näköistä. Tuonne en ole katsonut myöskään. Katsotaanpa, täällä, jos tämä on ihan vaahosa, niin se ei tietenkin ole kiva. Eipä ole vaahosa. Mikä voisi viitata siihen, että kannen tiivisti olisi mennyt. Jes, ja täällähän meillä näkyy nyt sitten tuo. Joo, tänne on koetettu suihkutella ja vähän onnistuttu, eikä täälläkin täytyy tehdä sitten kyllä ihan huolellinen puhistus. Eipä tämä nyt vakavaa ole tuossa. Näkyy suodatti, joka on työnsä tehnyt. Eli me nähdään, että sekin on jauhetta päätynyt ja aika monta itikkaakin. Tuo on siis se puoli, mikä tulee ulkoa, eli suodattimeen on jäänyt. Niin levettiin sieltä. No niin, nyt sitten. Vielä en ole kattonut sitä. Katsotaanpa yhdessä. Tämmönen vielä näkyy. Tämmönen vielä näkyy. Tuo oli tuo laturi. Se toimii. Tuo on tosiaan vesipumppu. Sehän tuntuu tuonne vaan. Ja tässä meillä on. Tuo on ainakin vaihtokunnossa. Tuossa on tuo, niin se kuulostaa hyvältä. Ohjaustehosti. Ilmastointi on jumissa. Siinähän se on vastaus. Ilmastointi. Pitäisi ihan kevyesti kääntyä tuossa. Niin, kaikki muu näyttää ihan miltä pitänytkin hän on, mutta tuo on syltänyt tuo ilmastoinnin kompari. Se nyt on ihan tavallinen, mikä on kaikissa muissakin eurooppalaisissa. Kysymys kuuluu, että minkälainen homma se on vaihtaa. Ei vittu kun paina. Elää saatana. Kyllä tämä vituttaa tämä talli jo. Vittu mahun mitään tekeen täällä. Saatana. Lopulta kun on viikkokausia sitä hinkannut ja muuta, niin sai sen tuohon pihalle se auto. Me tietää, että okei, ilmastoinnin kompressorin vaihdolla pitäisi ehkä
lähteä auto toimimaan. Ja siis tuo siivous oli ihan todella väsyttävä ja talli ei niin mahu. Eli tämä on aivan mahtava, jopa mukavaa hommassa, jos me iso talli, missä on tuolit laittaa tuonne ja kaikki osat tuonne ja sulla on tilaa sinne. Täällä ei mahdu kuvaamaan, täällä ei mahdu tekemään mitään. Koko ajan kiertää sitä autoa, niin aivan paskaa. Mutta me ollaan ehkä voiton päällä. Voiton puolella. Eli nyt alkaa niin vaan se kasaamisvaihe. Ja sen sanoo, että tässä vaiheessa niin mulle on ihan ilmiselvää se, että tuo auton sisusta täytyy vielä ottaa uudelleen kokonaan auki. Mutta mä haluan sen nyt siihen kuntoon, että se saa katastettua ja me päästään ajamaan, sillä katsotaan ilmeneekö jotain muuta. Ja kun vielä ei mennyt mitään muuta ja tuo konetilasta nähty ilmastointijuttu niin on aika positiivinen juttu sillä, että tästä ehkä selvitään. Katsotaan. Käytännössä osia ei ole mennyt vielä yhtään. Kaikki sähkölaitteet alkoi toimii. Mulla ei ole oikeastaan syytä epäillä, etteikö ne toimisi jatkossakin, koska on nyt puhistettu ynnä muuta. Mutta vielä on paljon virtalukkoa, on kaikkea tämmöistä vielä tehtävänä, niin videoita on kyllä tulossa lisää. Ei muuta kuin mukavaa viikonpäivää kaikille ja palataan taas myöhemmin asiaan.